Walter Brown on telekkarissa. Tämä kirjoitti, se on siis keskiviikkoilta. Kello on varttia vielä kuu. On se mukava, kun on näin valoisa. Valoisa aika on. Kävin vähän postia läpi ja sitten mieltä askarruttaa voi juttua. Mietteitä tuon. Minun niitä hourimisia, minun hourimisia taas. Pakko kuunnella teille, porukka. Aloitetaanpas nyt ensin. Helsingin Postista 3.4. on laitettu tämä. 3.4. 4.3. Oiva pattessa on laitettu oiva pattessa minulle. Kissakortti on kossakirti. Kissakortti, kissan kerha. Siinä on. Marski meni vielä pellolle. Päivän makas nyt tuolla saunan lauteella, vaan menin saunaa lämmittämään tuossa, niin siellä niin tupsotti. Niin haukotteli kahta, että miten nää tänne tulla. Nyt lähti pellolle vähän tuppas. Jaha. Terve vaan metsämä. No terve vaan. Hyvää kevään odotusta sinulle, isällesi, Murulle ja Marski. Tänne meille päin tapaisi 20 senttiä räntää ja paskaa jo riittämään. Sitä, ei tän ihme, onneksi tänne ei tullut kuin muutama sentti silloin sunnuntai. Ei onneksi ei tullut, sanon minä, en muuta. Anteeksi epäsaaluke, anteeksi epäselvästä ja huonosta käsialasta. Paljon parempi sulla on käsiala kuin mulla. Mä joskus aina luen noita vanhoja ainevihkoja itseltä, ne ei nyt mennyt mitään selveä sua. Minun kirjoittamia siis. Ei mitään selveä, eihän nyt erää selveä sua. Ja paskaa, niin tänne meille päin tapasi 20 senttiä, lappasi 20 senttiä räntää ja paskaa, niin rupesi jo riittämään. No kyllä. Terveisin fanisi Ruokolahdelta, Marko ja Luka. Luka Padower, entinen tuo Formula-kuski on Luka Padower. Mä oon se varma, onhan se nyt herramme Formula-kuski. Onhan se nyt Formulata ajana paljonkin. Jep. Kiitoksia ja Markolle ja Lukalle vaan sinne kevättä ja rauhoa ja kesäoutusta. Nyt näyttää jo vähän paremmalta, mutta on tuo. Viime yönäkin oli tätä kirjoittaa, se on keskiviikkoilta, niin viime yönäkin oli ollut pakkasta, oli jäässä, oli rapaakut tuolla. Cheers. Nurmon Kuhmon mobiilisteilta. Tämän minä tiedän. Kuhmon mobiilistit, mulla taitaa keikka olla. Kuhmon mobiilisteille, milloin se oli kesällä, mutta sitten tarkemmin vielä sitten. Terve! Olet lupautunut Kuhmon mobiilistien harrasteajoneuvotapahtumaan 19-21.7. lauantai-päivällä. Joo, niin on silloin lauantaina on minä Kuhmon. Esittelevät minua se tuossa tuommoinen, näkö on hirveän näköinen tuommoinen. Molikka tuli tuolta Salolta, tuli molikka ja esittelevät. Tosiaankin heinäkuussa silloin, heinäkuun puolen välin jälkeen on Kuhmossa, mutta niitä vielä palataan tähän. Näyttelyssä ajoneuvoja käy noin 130 kappaletta ja yleisöä 3000-4000 henkeä. Toivotan tervetulloksi ja lähetän lakiin ja tarroja. Juhani Korhonen, puheenjohtaja. Kirjoituskone teki tänään, mutta kynä toimii. Hyvin on toiminnan kynä. Typewriter, ei pelaana. Typewriter.
Kiitoksia sinne. Näin tosiaankin on, että minä olen sitten esillä, mutta siitä huolimatta saa tulla, vaikka minä olen esillä, niin minä olen esillä, lauantaina on esillä Joutsassa on esittely, että siellä on kun koeajos. Typeriä, viperiä, tytsejä, kumman mobiilisti. Kumman, minun pitää muistaa tämä hattu laittaa piehänsä sitten, kun lähden sinne. Sitten niin kuin asiallinen on. Teipä siinä. Kiitoksia sinne Kuhmon mobiilistille jo nyt tässä vaiheessa ja kesällä sitten siellä, heinäkuussa. Jos mä nyt lumeet olisi sulana siihen mennessä. Kuhmo taitaa käteniosa tuolla olla käteniosoittamassa suunnassa, Kuhmo. Iisalamme ylimennä sitten lennettä. Joo, eipä mitään, mutta katsotaan sinne, ei kun kevättä ja kesän autosta vaan Kuhmon mobiilistille. Siellä näemme sitten. Tämä on vielä yksi paketti, paksi ykeetti. Mitten se ypäättää. Ilomantista on tullut tähän. Mitä tässä on? Tässä on. Kissalle on isälle on toinen kortti, eli tuo on isälle. Ei se näy, mutta näyttää, mutta älä lue. Mikäs tässä? No, tämä on vaan tuota pakkauspeittelyä. Pakkauspeittelyä. Tämä, eli tämä on minun ja tuo on isän tämä. Tämä näytetään, annetaan isälle sitten, kun tuo saumasta. Eli tämmönen. Hei duud. Tuu. Ilomantsi helikopterilla tuli kuolemaan. Se voi hillä suota tuskan nuolemaan. Kissalle on sitten kormettia. Tuosta ruvetaan kissalle ruppeen tekemään ruokku. Tästä piäsen, niin ruppeen tekemään ruokku. Tästä piäsen. Nui. Ja isällesi on toinen kortti. Kortin voi näyttää, mutta älä lue videolla. Omaisi voit lukea. Tee pirjo. Joo, niin. Katsotaanpa tämä. Tämäkö voipi avata? Ja niin, tässä on suklaata. Sokolaattia. Laatta lennettä. Jaha. Morjens Timo, no terve vuo. Kiitos jälleen ihanista videoista. No, voitanko kukaan mitenkin ottaa nämä, mutta tämä on tämmöistä. Hauska seurata. Toivon paljon, että voisin kylään siun ja isäsi luoksessa, samalla kun tulen käymään, niin lapsuusmaisemia. No suopan tiellä, mutta katsotaan nyt kerkiä. Nyt on touhuja ollut mennä. Tässäpä on tämmöinen pikkusen yllätys myös kissoille ja isällesi on toinen kortti. Lämmintä kevättä, terveisin Pirjo Ilomantsista. Ilomantsi. Kiitoksia vaan Pirjolle. Katsotaan kevennä kesän päälle, jos käy siellä
kerran tiellä päin käy, niin käypän tiellä tätä porukkoa. Porukkoa käypi tiellä. Kiitoksia Pirjolle ja hyvää kevättä ja kesän odotusta ja rauhoa Ilomantsi. Kaikille muillekin ilomantsilaisille. Rauho. Joo, mä otan kissalle. Kissalle panna. Annan kissalle. Niin se mikä nyt mieltä painaa asia, niin on se aika omituista tuo hallituksen tuo työ. Nyt ruvetaan eläkeikkin nostamisesta ja eläkkeen leikkoamisesta puhumaan. Mutta mitähän tästä perää perri? Eläkevakuutusyhtiöillä kylläkin työeläkkeitäkin herkkaa satoja miljardeja, niin pitäisi olla valtavat summat joka tapauksessa on jossa. Koska ihminen jos kuoloo, varmaan siihen pyritäänkin, että kaikki kuolisi työn jääreen, niin ei tarvitsisi eläkkeitä maksaa. Niin missä ne kaikki rahat, missä ihminen kuoloo. Niin kuin monilla on taipumus tehdä, jotta kuolevat. Aika yllättävän, yllättävän paljon tapahtuu sitä, että ihminen kuolee, tullaan vanhaksi. Minäkin kuolen. Tai kuolen, kyllä minä kuolen. Ei tiedä milloinkaan, mutta kuolen joka tapauksessa, jokainen kuolee joskus. Se on ihan varma. Ennemmin tai myöhemmin tavalla tai toisella sinä tieltä häviit. Sitten ei ole ennen irvistelemässä turposa, joka on tietysti minun kohdallani niin monia lohduttaa, jotta ei elähdyttää, kun se tuostakin päästään eroon. Tämä on hyvä juttu. Tämä, mutta sitten huono juttu on tuo, just jos eläkkeitä ruvetaan leikkaamaan. Ja sitten yksi, joka on mulla, kun on, että työuria pitäisi jatkoa, jotta pitäisi entistä pitempään pysyä töissä. Ainakin minusta on aika hankala jollekin ruumiillisen työn tekijälle ja miltei muullekin, onko enne miten hyvässä kunnossa jatkamaan työuria. Ja kun entistä kiireemmäksi, entistä kiivaammaksi menee työelämä. Ja kun sinä vanahenet, niin sulla sinä vanahenet, niin sulla pallautuminen hiastuu koko ajan. Sinä et sitten työviikosta pallaavukkaan niin kuin joskus nuori. Tai töistä et palla. Se menee ensin sillä tavalla, minä puhun nimittäin kokemuksesta. Se ensin menee sillä tavalla, että sinä et ennen tuntuu, että niin kuin viikonloppunakkaan et jotenkin, että et pääse niin kuin sitä työelämästä niin kuin irti ja rentoutumaan. Sitten se jossain vaiheessa mennyt sinä, että sanotaan se päivän tai illan lepo, niin ei ennen riitä. Eli sinä iltaisella et jaksa ennen tehdä mitään. Se on se ensimmäisiä oireita. Tai väsymys on. Ja sitten, sitten seuraava oire on sitten, että esimerkiksi viikonloppukaan ei riitä ennen pallautumiseen. Sitä kuormituksesta. Et leppe viikonloppuna. Ja sitten se joka viikko sitä kuormitusta tullut lisää. Aina vaan mennä huonommin pallaavut. Sitten se mennä viimeisellä hänet ennen niin kuin lomalakka, et pallaavu ennen sitä työryhtymistä. Niin tätä kun ajattelun, niin vähän typerältä tuntuu tuo työelämän, jotta jatketaan työuria. Koska sitten on myös toisella puolella on sitten se ikärasismi, eli jos 40-50-vuotiaat ei kovin haluttua työvoimaa ennen ole. Vaikka ikärasismista puhutaan, että sitä ei ole, mutta sitä on. Mutta ei niin kuin sanotaan hyppiin keikkuja ennen 50-vuotiaat eivät ota töihin. Vaikka se miten lähettäisi hakemukseen, vaikka mitä koulujakin kävisi, niin et pääse, hyvin harva pääse. Sen takia sen valossa niin on minusta huono idea oli tuo, tai huono
huonoon päin meni tuo hallituksen kaavailu tuosta, tai niin sehän on se lakikin jo nyt, että tuo järkevää tämä vuorotteluvapaa poistetaan. Kun just jos työuria ajatella, että pitäisi kaikkiin jaksoa pitempään töissä, niin se jatkaisi siellä toisessa piässä, jos ne pääsis välillä huilloomaan vuorotteluvappalla, vaikka puoli vuotta tai vuoden, minkä nyt on ollut se maksimi. Niin se auttaisi siellä toisessa piässä, niin vanhemmille työntekijöille se on hirmu iso apu. Ja auttaisi sitä jaksamista ja toisi siihen lisää virtoa sitten taas kun palloa siihen työhönsä. Kello pimputtaa 6. Siksi blokko. Niin Veikko, että tämä politiikka nyt tämä tämmönen no varmaan sitä nyt on jotain laskettu, että siitä nyt vähän sen sijastetään jotakin. Mutta tämä vielä jonkun 15-20 vuoden päästä iskyy kintuille silloin kun on. Sanotaan, on ne semmoset, ne pahimmat, ne ikääntyneet työ, eikä tarvitse niin pitkällekään mennä, 15 vuotta hyvinkin, niin semmoset, kun rupeaa olemaan sillä työikänsä työelämässä loppupiässä, mutta ne on, koska ne ei pääse yhtään, niin kuin tavallaan pysty vetämään henkeä hetkeikään, niin ne on hirveän sairaita siellä loppupiässä. Ja mitä silloin tapahtuu? Siinä tapahtuu semmoinen, että tullut hyvin pitkiä sairaslomia ja jopa sairaseläkkeihin määrä varmasti lisätty. Eli jossain vaiheessa varmasti sanotaan, että ei tämä ihan hyvä homma ollutkaan sitten, että ennemmin pitäisi niin kuin tätä vanhan ikääntyviin työntekijöihin työssä jaksamista pitäisi tukkea. Just tuommoinen, missä järkevää tuo vuorotteluvappaa, niin olisi hyvä. Eli sinä pääsisit sitten jonkun vaikka parin kolmen vuoden sisällä, niin vaikka puoli vuotta pääsisit huilata. Ja se on siinäkin mielessä järkevää, koska silloin pääsisi työn syrjään kiinni esimerkiksi joku työtön nuori vaikka. Nuoret tarvitsisi työkokemusta. No tuorille ei tule työkokemusta, koska niitä vanhoja on siellä. Ja nuoret on taas niin kuin liian nuoria työelämään. Tai ei sulla ei ole työkokemusta, et pääse töihin. No vanhemmat on taas sitten niin sairaita. Jotta myös jotenkin se, sanotaan 50-55 vuotiaihin, niin työssä jaksamista pitäisi tukkea sillä tavalla, jos on sillä tavalla, että oikeasti pitäisi niin kuin työuria jatkoa, että eläkeikkeä nostetaan, niin pitäisi panostaa sinne työuriin loppupiähän. Eli sinne niitä tukitoimia. Sillä tavalla, että ne saisi niin kuin lisää vappaita. Ja just esimerkiksi tämmöinen vuorotteluvapaa systeemi olisi hyvä. Se hyvinkin, niin kuin meikäläistä tuntuu hyvinkin järkevältä. Siinä sopii niin kuin huilata, sopi se hyvin rasittunut työntekijä. Mutta samalla sopii joku työtön, sopii myös pääsee työn syrjään kiinni, vaikka puoleksi vuodeksi. Mutta minkä takia näitä nyt poistetaan ja samalla puhutaan entistä pidemmistä työurista. Uskoisin, että tämä tullaan vielä kostautumaan tämä homma. Ja entistä useampi tullaan jäämään pitkille sairaslomille ja sitten jopa sairaseläkkeelle. Onko se nyt se tavoite sitten? Onko se nyt, tullutko sinä sitten sijasty? Ja sitten kun on tuo terveydenhuoltokin on kriisissä ja tuommoisessa
sitäkin kuristetta. Niin sitten ne kun entistä enemmän ne rasittuneet työntekijät, jotka sairastuu, entistä enemmän rasittaa sitä entistä jo aikaisemmin ylikuormitettua terveydenhoitoa. Jotenkin tuntuu niin kuin nurinkuriselta. Vähän niin kuin, ainakin niin kuin meikäläisen käsityksestä, niin kuin semmoisen hölmöläisen tuon peiton jatko, jotta otetaan tästä piästä liian lyhyt peitto, otetaan ainakin tästä piästä jatketaan tuo. Jotenkin semmoinen niin kuin jopa epätodellinen fiilis tuommoisesta, että minkä takia tuommoisia päätöksiä te ja viisaita ollut. Tietyllä tavalla se ehkä kyllä kuvastaa sitä, että ei sitä niin kuin, tämän tavallisen ihmisen arki semmoista arkielämästä ei tajuta kyllä mitään. Hän on pomot ja päättäjät, niin hän on 55-60, niin hän on jo saavat kultaisen kädenpuristuksen. Ja ovat jo sitten hirmusta eläkettä nostavat. Ja tämmöisiä mietteitä nyt tänä iltana. Minulla. Mutta pistin mä vähän ihan vihaaksi tuossa, kun tuosta eläkeiästä, eläkeiän nostosta puhuvat. No tullaan vielä kostautumaan vielä yhteiskunnalle. Tavallaan niin kuin vietään siltä vanhimmalta, jota yritetään saada töissä pysymään, niin vietään samalla matto alta sen jaksamisen suhteen. Kyllähän nuorena jaksaa, vaikka mitä. Kyllä se niin kuin itsekin huomaa, kun yli 50-55 on mittaiset. Kyllä se jaksaminen, niin se on tietyllä osin on kortilla. Ja on kiinni. Karusti sen koin tuossa työuupumiseen. Että ei se niin kuin jotenkin se on niin kuin päättäjät olette, että ihmiset on koneita, jotka niin kuin toimii koko ajan samalla teholla. 60, 65, 70. Se samalla teholla koko ajan kuin joku 30. Ja näinhän ei ole. Entistä enemmän tarvitsisi niin kuin sitä työelämän. Varmaan monet niin kuin haluaisikin oikeasti olla työelämässä. Mutta se on sitten, jos se hirveän kiireelle vejetään, niin vastapainoksi pitäisi olla myös sitä joustoa siellä yläpiässä. Ja tukkee sitä jaksamista ja ymmärtää sen ikääntyvän vaatimukset. Eli sen, että sulla, sanotaan, sulla ne hiastuu ne pallautumiset ja muut pitkistä työpäivistä ja työvuorosta ja työelämän kirreydestä. Ok. Jotenkin niinku en tiedä, että miksi niinku tuo minusta aika järkevän tuntuneen tuo vuorotteluvappaakin oli. Nimenomaan ikääntyvillä. Voisihan se niinku rajata sillä, että joku 50-55, jolla on tietty määrä on työvuosia. Niinku se olikin, jotka sais anno vuorotteluvappaata. Ja se olisi fiksu juttu. Ikääntyvä henkilö saisi hetken hengähteä ja joku työttömänä oleva, niin saisi jalan oven väliin ja saisi työpaikan, vaikka se puoleksi vuonna. Ja saisi niin kuin nuorikin työkokemusta.
En tiedä, mikä olisi tämä molimaailmanne. Jotenkin, että kaikki kiristyy. Immeisiä pidetään tuonne jonkun semmoisia koneita, joita pystytään kurittamaan määrättömästi. Kukka ei sen ikääntyvän tarpeita ei huomio. Eikä se, niin jos nuoret on nuoremmat piättäjänä, niin eihän ne, niin kuin, ei se niitä, ei se tuota kosketa se homma. Eikä varmaan mietikään, se vaan katsotaan tuon numeroita, että nyt säästetään tuosta. En tiedä, että mä säästön, niin tuota, ehkä tuo, minusta tuo on kyllä mennä vielä, niin tuota, isköön ilikoille sillä, että todetaan, että eipä tässä säästöä tullut, vaan tässä tuli todellinen eläke, tuota, ja sairas eläkkeet, sairastuvuus ja vanhemman ikäväestön vakavat sairaudet lisääntyy.